Moro YouTube! Mulla on teille surullisia uutisia. Mennään videon pariin. Te tiedätte, että mulla on tää maistelukanava. Mä oon nyt tehnyt tänne reagointivideoita, mä oon tehnyt tänne musiikkivideoita, mä oon tehnyt tänne maisteluvideoita. Ne kaikki tulee jäämään taakse. Mä tuun lopettaa tämän kanavan tähän pisteeseen ja nyt. Tää on mun viimeinen video tänne kanavalle. Tuunko mä jatkaa enää ikinä YouTubea? No, rumpujen pärinää. Totta kai. Mulla on toinen kanava, mihin tulee maisteluvideoita sekä pitkiä videoita. Sinne tulee esimerkiksi huomenna kello. En nyt muista monen aikaa, mutta sinne tulee superparkkivideo. Mulla on toinen YouTube-kanava. Videot jatkuu ihan normaalisti, mutta tää kanava menee säppiin eli kiinni ja tänne ei tule enää ikinä videota. No syy, miksi mä en tee on se, että mulla ei ole mitenkään aikaa hoitaa näitä molempia kanavia. Mä en vaan yksinkertaisesti kerkeä hoitaa näitä molempia kanavia. Mulla ei vaan riitä aika. Niin mun piti tehdä päätös, jompikumpi kanava pitää lopettaa. Ja mä tulin siihen päätökseen, että mä en kuitenkaan tee tänne kanavalle niin usein videoita, niin lopetetaan tää kanava. Eli jos sä haluat nähdä mitä mä teen, niin mene mun toiselle kanavalle, mihin tulee jopa 20 tunnin kestäviä videoita. Niin mene sinne, tää kanava tulee jäämään säppiin. Joo, videot jää, mutta kyllä ne sitten aikanaan poistuu täältä kanavalta. Eli tää on viimeinen video, mikä tänne tulee ikimaailmassa. Tänne ei tule enää ikinä videoita. Ja seuraava, mitä mä tälle kanavalle tuun tekemään, niin on se, että mä tuun poistaa täältä nämä videot. Sitten tänne ei tule enää ikinä mitään. Mutta kiitti teille kaikille, ketkä seurasitte tätä kanavaa. Kyllä tää nyt vähän harmittaa. Meillä oli hyvä matka ja hyvä meno täällä kanavalla, mutta jommasta piti luopua, jommasta kummasta. Niin nyt mä tein päätöksen, että mä luovun tästä kanavasta. Videot jatkuu normaalisti tuolla toisessa kanavalla, mutta tää kanava menee kiinni. Kiitti kun katsoit videon, tilaa kanava, siirry mun toiselle kanavalle ja videot jatkuu ihan normaalisti siellä toisella kanavalla. Tää kanava menee vaan kiinni. Moi moi!